Ei! Tilasin iPhone 15 Pro. Kiitos. Olemme saapuneet tankille auton matalla. Ja mikä siellä hämättää? Autopesulaan tultiin. Mopsi näytti tänne Suokkaan autopesulla. Missä se on? Ollaan päästy Pimmerpartyyn jonotukseen. Siellä mennään. Ai. Nam. No niin, ja Pimmerpartylle ollaan saavuttu. Ja Mitä sanotte? Otetaanko kissi kyytiin? Vuosi rintaliini. No niin. yritin täällä päästä meidän playsiin, mutta ei. Laitettiin koodia, ei päästä. Jee. Katsotaan miten Eetu lyö. 900. Huomenta YouTube. Ollaan herätty Pimmerpartyille. Tänään päästiin nukkuu sentään pitkään. Miten paljon se kello on kumminkin vähän vaille 8. Normisti on tuo herätys aina 6 aikaa. Eli tänään ollaan nukut aivan hyvin. Joo. Päivä alkaa aina hyvästä aamupalasta, niin mennään tekemään semmonen. Se on palapallompina ja ruvetaan syömään. Aamupala finishattu. No niin, aamupala finishattu. Tässä jälkeen suihkuu. Nyt on suihkussa käyty ja laittu hiukset menttiin ja ekaa hukopossia. Ja laitetaan sitten toista hukopossia. Ja sen jälkeen laitetaan tästä hajuvesi. Mikä otetaan tämä paras. Tästä näin. 1 ja 2. Se on hyvä. Päivää kinkotarintaa. Viroon varmaan tuossa tulee loppuun. No niin. Joo, nyt on hampaatkin pesty, mutta jos justiis, että mulla on unohtu eilen oli mun huppari. Eli eiköhän lähdetä hakemaan se sieltä 10 kilsan päästä. Joo. Lähdetäänkö me tolla autolla 335 vai 320? Tietenkin tolla. Auto vähän likainen, mutta se voi pestä paikan päällä. Missä on Lippa Eetu? Siellä hänen auto on. Siellä se komeilee, mutta missä ukko? Metsiautolla mennään vaan nyt. Sieltähän se Lippa Eetu tulee. What's good? Ollaanko tänään hullut Pimmerpartyin menot ja huomenna? Joo, tänne mennään ihan liian. Ainakin Miskalla ja Hukkiksella. Oh no. Nyt ollaan lähdetty matkalle. Ja kattokahan tätä siistiä lompakkoa. Lompakko mintissä, koot mintissä, auto mintissä. Että hidastetta jos yli. Ai. Täällä on Ninnimetsi tämän päivän hullu bilepukitti. Kun on premium seteleinen 100 € ja 200 hullu seteli. Firman tili on nyt nostettu tyhjäksi. Kaikki sieltä saapuu meidän ihmeukko. Moikka Hukkis! Onko kaikki mukana? Minähän Big City Sotkamoon katsomaan, löytyykö täältä salilta meitsi huppari. Sieltähän se löytyy toi Play. Ja myös vippi ainakin toistaiseksi. Uusi asiakas saapunut. What's up? Moro. Motonetin saavuttu ukkojen kanssa. Kikselle rekkituolia ja Metsille öljyä autoa. Laitetaan öljyä. Kutute party. Party, Pimmerparty. Let's go. Close this and go. Täällä on aivan täydellinen keli. Sataa vettä aivan järjettömästi. Ja tämä ukko mitä se teki? Se iPhone 15 Pro. Kärsämäen kohdalla ollaan menossa. Kiitos. Sillä se näkyy. Saahan tämmönen Android pois. Voit laittaa täytteen pelejä ja sitten kaikkea sivustoja ja viruksia ja porkkanoita ja keli vaan paranee. lohileet. Ite kalaset. Vai mitä? Aika. Hyvä keli. Nyt löydettiin muitakin näköjään. Nää on aika varmasti menossa Pimmerpartylle. Alinoppu, että 100 se alue. 100 se alueella alinoppu. Lähti perään. Lähti ohi. No niin, kunnon boss. Sieltä se tulee. Olemme saapuneet tankille auton matalla. Ja mikä siellä hämättää? Poliisi sitä. Toivottavasti ei tuki saman myöhemmin. Kohta on kaikki täynnä ulkoisesti. Oh
Yeah. Kalajoki 2 kilsaa kohta paikan päällä. Käy vähän ekana syömässä nopeasti Panttuvillassa. Tämmönen Red Bulli-auto, onks tää sepä maari? Käydään kyllä. Juomat saapunut pöytään ja sitten otellaan vielä ruuat tähän. No niin, ja meidän burgerit saapuu. Eikö vaan safkammaa? Nyt on finishattu. Nää juomat vaan. Autopesulaan tultiin. Mopsi näytti tänne Suokkaan autopesulla. Missä se on? Ei, et missä se autopesula on? Se on tossa tallissa. Tällä on tullut autopesulaan tähän väliin. Saadaan autokin puhtaaksi nopeasti. Sitten meidän auto alkoi puhistumaan. Apua! Aina tuu tuumi tää auto! Ei! Ei, jäi kesätti! Auto tulvi. Jee. Tällä on käyty autopesulassa ja kollotettiin meidän perätä joku tuohon ihan hemmetin pahasti. Toivottavasti nyt ei tullut reikkää sinne. Katsotaan sitä. Siellä on ovikin jätetty auki, niin näyttää vähän tollolta, mutta on se muuten ihan hieno. Ihan hieno. Tällä on päästy Pimmerpartyyn jonotukseen. Saattiin numero, tultiin ennen autopesua. 726. Siellä mennään. Ai. Nam. Läpämaa. M3. No niin, nyt ollaan saavuttu Pimmerpartyille ja täällä näkyy sielläkin joku siisti paloefekti. Kilvet otettu pois kuitteihin varmaan. Täällähän näkyy vimmereitä ja näkyy myös asuntovaunuja. Katohan sinne oikealle. Kuva kaikki. Kuva. No niin, ja Pimmerpartylle ollaan saavuttu ja auto laittu lännä, otetaan klippiä. Siellähän se on. Katsotaan vielä täällä päin. Ai. Ja täällähän on paljon muitakin autoja. M5, AM5. Ryn. Nam. Siinä on. Kyllä näyttää OMG1. Ja loppukootkin tulee sieltä. Tosiaan täällä vähän vettä sattaa. Kiihdytyskisat piti olla. Eilen kukaan kiihdyttänyt, kaikki on normivauhtia, en tiedä mitä käy. Kohta nähdään. No niin, tällä ollaan auttamassa seuraava eventti ja mikä slummi? Autoslummi, niin
juttua ja kyllähän kohta ehkä alaa. No niin, uutta eventtiä täällä katsomassa. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Nopeemmin. No niin, eka joka osasi vettä hyvin. Katsotaan. Oi, siellä tullaan oikealla tavalla. Num. Siinä vähän liukasta. Yeah. Tökkilä alkaa. Mitä Niin tuli tämmönenkin tähän väliin ja kohta päästään Burnistaa kattelemaan. Alkaa porukkaakin kokoontua jo tänne. No niin, eka auto hajoonnut. Paikallisen parkkipaikan kingi. Ja Ruoha, kaikki tietää, kun on Ruohala. Maisterilla. Kaverin Marko.
saattaisi löytyä hevosmyyjiä. Äänen vaini. Aika hyvin, kun se ratti kädessä, lauakin rupeaa olemaan. Tietysti on siinä aikaa ainakin liinailemassa. Kyllä. Ja sieltä. Ne on saanut uuden lapurin. I
Ja tässä on kyseessä vanha pakoäänipuittaja. No kelle sitä oltiin? Ei muuta kuin vetoja.
Kaikki ollaan ready. Kohta lähetään ja ukko vaan naurattaa, kun niin hyvä meno on ollut tänään. Oh yeah. Time is 23.23. No niin, ja nyt ollaan saavuttu yli Vieskan tänne ja täällähän se meidän place sijaitsee jossain, niin edittäin se vielä täältä 50 kilsaa ajettiin tänne, kun olisi maksanut paljon enemmän tuossa Kalajoella kaikki placeit, ei siellä ollut yhtään hyviä placeja, niin joo. Tällä on löydetty meidän place. Tää näyttää siltä, että tää on niinku jossain työmaassa. Eikö sinne pääsee? Siellä on ihan hyvä. Katsotaan sitten sieltä aika siistiltä näytti. Löydettiin nyt jotkut P-paikat. Parkkipaikka vain päiväpekan käyttöön. Läpikulku kielletty. Olemme nyt päiväpekkoja varmaan. Yeah. Yritin täällä päästä meidän placeen, mutta ei. Laitettiin koodia, ei päästä. Yeah. Me kuollaan tänne GG-chattiin. Oi, päästi sisään meidän Airbnb-kämpän omistaja. Oli laittanut meille väärän koodin, mutta onneksi oli vielä yhden aikaa yöllä nyt hereillä. Jos se olisi ollut, niin se olisi ollut GG meille chattiin. Tällä on tullut meidän kämppä showcase. Tämmönen. Sohva löytyy ja jääkaappi löytyy ja telkkari löytyy ja valot löytyy ja korkein kerros löytyy ja viiniohjeet löytyy ja mikä tämä on? Joku lämmitysjuttu. Musta tuntuu, että se ei ehkä toimi, mutta sekin löytyy ja keulikkaamopot. Keulikkaamopot. Ei auta tippua. On muuten aika korkea. Tämmöset hienot penkitkin löytyy ja rakennustyömaan tavarat löytyy ja missä on meidän sauna? Peti löytyy ja Meitsi ja Jesse on siinä. yeah. Tänään maali lukossa, lastenhuone ei saada mennä. Siellä on lapsia. Täällä vessatilaa, suihkutilat ja sauna. Yeah. Ei mitään, mä löytiin tää kämpästä cashia. Katsokaa mitä täällä löytyy. Salainen huone. Joo. Kona. Se on D2. Huomenta. Päivä 2. Kello on 9. Herätyskello soi. Plus sen lisäksi täällä alkoi joku remontti ja hirveä kalina ja kaikki. Tuossa lamaikki. Joo, lähdetään kohta syömään varmaan aamupalloa tai sitten ei tai sitten joo. Pitäisikö se aamusauna lämmin? Aamusauna katsotaan nyt. Ja aamuruvat syöty. Ja aamujuomat juotu. Aamujuomaa tässä laittaa. Ja päivä voi aloittaa. Paita pesemässä. Optimaalinen napalle. Hampaat. Puhata tulee. Konaa. Päästy ja lähdetään D2 katsomaan mitä siellä näkyy. Vesisadetta varmaan. Yeah. D2 cold starttia kun ekana päivänä se epäonnistui. Niin.
Täällä me ollaan taas matkalla Bimmereille. Sää on mitä täydellisin. Vettä sattaa ja aurinko ei paista. Toivottaa, että tänään paranee sää myöhemmin. Ainakin näytti aiemmin, että paranisi. Mut joo, eikös siinä katsotaan taas lähempänä. Kohta sitä ollaan päästy Bimmerparteille ja sattaa vieläkin vaan ihanasti, että joo. Me ollaan päästy Bimmerpartien lähelle. Sieltä tulee bemaareita paljon ja sieltä tulee myös bemaareita ja bemaareita ja bemaareita ja bemaareita. Ja perässä on bemaareita. No niin, ollaan päästy Bimmerparteille ja täällä vähän sateilee vettä ja tuulee aivan hemmetin kovasti ja näin ja auto on likainen ja kaveri... Näytä, onko sitä seltseriä vielä siellä? On siellä vähän. Kaveri otti tuohon katolle seltserin, niin tässä näkyy tippumaan tälle niin kova tuuli. Kyllä se mun hiuksista varmaan myös. Vähän tuulee, niin siitä vaan lensi tuonne ja näin. Ja tuolla kiihdytysajo tai sitä varttimaaria, mutta ei varmaan kuvata sitä kun niin huono keli. Tai no, katsotaan nyt ei justis paista ja aurinkokin melkein tulee, niin ehkä mennään kuvaamaan. Nyt ollaan ukkojen kanssa pelipaikkoilla täällä näin. Kohta kiihdytys alkaa ja jatkuu ja saadaan sittenkin kuvata sitä varttimaaria. Joo! Ai että täällä aurinkokin vähän pilkottaa. Oi. Otta. Mä en varsinkaan näe tuolla. Sitä on päästy tänne ja hienoja autoja tullut vierenkin. Ja aurinko paistaa, nam.
Sielläkin on ja porukka on tullut ihan kunnolla. Jää vittu. Eetu osti erikseen tommosen porvarin. 237. No niin. Ei ollutkaan näkymätön aina. Numero 1. 10. Oliko päivän pohja? Sillä oli kasvukarjasta. 238. Oli, se oli 238. Joo, se oli päivä. Oi.
10.49. 2.45. Ei 2.45, päivän huiput. Arka, mitä me löydettiin? Kultainen M4. No niin, otetaan eka baitti. Ani, haju hyvä. Ui saakeletta hyvän näköistä. Wagyu-pihviä ja vaikka mitä se. MPtä. Kyllä se on hyvä. 4,5/5. No niin. Se olisi tullainen metsikin Katsotaan soppa, sitten että sen vielä. maistamme. No niin, sieltähän ne piippani. Joo, metsillä tuli Tämmönen, mä en tiedä. Toivottavasti taas on se oikee ehkä. Maistele ihan. Otetaan ekaa baitti. On kyllä ihan hyvä. On kyllä tosi hyvä. No niin. Konna. Kylläpä pysyy nätisti hanskassa. On Jerry, niin ei ole pelkkä Jerry Kannu. Ja komeat paukkeet heti alkuun. Arvotaan sitten esikymppinen Mr. 3. Arvota suoritetaan kalkatuen näkyvällistä. Siellä pitää olla 200 nautia ringalla. Nopeasti tulee kalkatuen aina mennä. 8 H. Olkaa hiljaa, jos tää riittää. Olkaa hiljaa ja huutakaa. Nyt ei ole hirveästi hommaa. Juho Kitinoja, Juho K-nimimerkki Hormista, Hormista R3. Jakomoottori, tässä on todella kauniit soundit. Laitari käy. Antakaa kättä ilmaan. Tätä huudetaan, että nyt kun saadaan kädet ilmaan, niin pistetään sitten kun on vihreitä ja on punaista. Italian välittö. On, kyllä Italian liikki. Kohta laattiin tuolla päässä.
mureneeksi. Niin kuin meillä koskaan ei tiedä millä hinurilla jatketaan ja mihinkä kyllä. Destination Unknown 10 K-muodostui, kun 10 kilometriä ei ollut vaan ainakin 10 000 euroa. Kyllä vaan. Aikaisemmin partio vaan. Nyt on sitten vetosoppa päällä. Tuo on justiin semmoisen ujonen se auto. Hiljainen ja huomaamaton. Joo, ja kun ei se mitään normaalisti Eriksson parkkihallista poistuessa. Ei muuta kuin kättä ilmaan. Nyt sen luokan vehkeet, että näitä ei ihan joka päivä edes. Näin. Viimeiselle matkalle. Tässä rintaa edelleen pelialla M20 ja pikkasen turpoa kylkeen ja saadaan uskomattoman kaunis säveltys. Kyllä, vanhakunnon lähtiremmi Ahtinen tappaa talossa ja puutarhassa. Nyt tulee savua. Ei muuta myös kuulu. Eikä tämä Jari huonolta näytä nytkään. Kyllä vain, siellä purkautuu renkaat jo alle ja huomaatte miten kova pito on, kun äsken pyörätti ympäri, niin hyvä ettei keula noussut ilmaan, kun lähti eteenpäin vaan suoraan. Kyllä, siellä pitojakin tarvitaan sen, Kyllä, ei vedetä aina kaikista kapemmille pitämiskirkkoille. sitten yleisö. On upea veto, sieltä tulee liekkiä putken päästä. Mutta kattokaapa miten kaveri perkaa Annelkula. Jo vain tykätään. Tekneviolettia taivaalla. Kontsaahan siellä tarjotaan kuvaa. Onko kyseessä Annin kuva? Jotta ettei kyllä kuvi halaa. Vain yhdessä. Nyt on menetetty. Kumit kuuluu kohta koira kiinalaisessa keittiössä. Ja se kannattaa kuski, että jättää ilmaan.
palaa. Hienosti tulee savua. Oikein ihan Jossi. Nyt rupeaa tulemaan renkaalle lämpöä, sen verran saadaan kunnolla savua sieltä ilmoille. Mikä voisi olla paremmin? 560 liittymiä vääntöä. Team ML Drifting yhteistyössä Artworks ja katsotaan mitä hajoaa. Ja värisavurenkaathan siellä on, ai että. Tää oli kopioitu sun lomakkeesta suoraan. Se on aikanaan yhtäläisesti. Sanoin minulle, mutta siitä on nyt aikaa varmaan 7 vuotta. Saattaa poikaa tuossa rakentuessa. Antaa hyvät pisteet, koska se osoittaa auton hallintaa. Ja silloin meillä saatiin täydellinen 8. Kyllä upealta näyttää. Nyt katsotaan vielä. Anna paukkua, nostetaan kädet ilmeä, taputetaan kunnolla. Iso käsi. Kohtaan meillä kaikilla varmaan haluun kyllä. Tavoitetaan tätä niin hattukoneesta yli. Hattukoneesta. Nyt on paikkaa, nyt on savua. Yes, yeah. Ja annetaan kättä ilmaan. Nyt on souvu mies. Ja alkaa piirtyä pikkuhiljaa lämpeämään. Onko kissa vielä hengissä? Olisiko Mirriä tarjolla? Hei, there is a good pussy if you need it. Ota kyyti. Kattokaas nyt. Jalin kisu on löytynyt. Yleisö, mitä sanotte? Otetaanko kissi kyytiin? Tää on vähän niinku leppävirtalainen YouTube-tässä. Anna sen soida! Aivan mieletöntä! Mitä mä... Kohta palaa Markultakin verhot. Viipe, tässä taisi olla luulottua kaikki. Juu, ei oo luulla, jos ei niin. On muuten meininki. Setä lentää ensimmäiset pinnat renkaista. Tulee se rintaliini. No niin. Tästä tulikin märkä teepaita kilpailu. Ettei pidä kohta real vakiintoa. Otkohan tänään nyt. Siellä on etupeittu katsoana innoissaan. Oti.
No niin, jumaliste, nyt on savua ja nyt on tuulta ja paukkua. On se velikainen takaa. Täällä on niin ritsensä, niin se on pörky. Selkeästi päivän pohjalla tällä hetkellä aivan ylivoimainen. Aivan ylivoimainen. Rai, onko hyvä laulu? Näitä tehdään. Mitään säästöjä ei muuta kuin all in. No ei, nätti 360 siinä. Kyllä komeasti palaa, Se kiva, että kun F-stäkin alkaa kirjoittamiseen joka päivä sukkaa pikkuhiljaa. Se ei ole mitään kymmenjää siellä tänä päivänä. Mutta kuitenkin. Tässä on tuplaturkoista aika paljon. Eikä hirveästi ole. Kyllä näitä keinoisia vehkeitä väliin on. Mä sanoin, perheauto. Annetaan isosti aplodeja tälle. Niin tämän vetosahan väriä tähän päivään ei ole ihan niin harmaa. Voimaa 6 lisäpaa. Takoski Liikkarin veljestä. Eli nyt MT Motorsport. Kyllä vain, kyllä vain. Kunnon show tähän loppuun aikaisemmin. Ryhtyneitä pitkä rivi vielä tuossa. Tai jono. Radalle tunkeutumassa. Me saadaan upeat kyydit. Kävin tuossa Marjokossa sopimassa kiinni. Yllätysshow vedetään vielä tässä. Lopussa varmitaan vaan uudet renkaat hänelle alueelle. Katsotaan mitä näyttää. On mies ratissa työn testi. Tosiaan, ja radalla numerolla 54, se on Annekoski. 318D, avoin perä, katsokaa kuinka käy. Ja luulen, että meitä on verrattiin minä. Joo, ihan selkeä homma. Sinne ei muuten. Ei tää miesten juttu. Jos kyllä yhtä kylmä kuin täällä, niin Kyllä. Tavallaan katsotaan mitä näppiä on tekemään. Hemmetti hieno.
Mutta se on auto. Kyllä on. Ja valosaa täällä käydä, kun alustavalot päällä, niin ei näytä pikkasen lankaa tuolta. Nostakaa kättä ilmaa, tuolta on niin upeata suuta. Jonkinlaista herkkoista meillä on Naantalin ristiriidassa paikan päällä täällä. Monetkin kisat päällekkäin tapahtuman kanssa, niin hankaloittaa vähän kaikkea osallistuminen. Niin nyt kun meillä on tätä herkkoa. Joo, ja sieltähän nousee ja sieltä nousee kädet ilmalla lähtee tuotetta jakoon. Ai, no yleensä otetaan laukuun aivan kunnolla. Ja kutosta pyytää. Nyt loppuu rata kesken. Aivan miljoona. Siellä on Ahdin viimeisillään. Kokeillaan, jos se kestäisi tämän vedon. Mikään kilpikunnia. On komeeta vetoa, sinä ei tule. Mitä klippejä toimitaan, kun vedetään 6 kosia siellä. Pyydetään se samaan uraan, niin siinä saadaan kaivettua suoraan. Kyllä. Ai että, nyt on upea. Nostakaa kädet ilmaan, annetaan ääntä. Ja sieltä upea poistuminen. Annetaan iso käsi Mikalle. Kiitos! Viiselillä piskeli sillä lailla, että Johtitte kaikki. Kylmä. Ei tarvitse olla Sirpan kylmissään tuolla vaatteita päällä. Mörtsiä jakoon. Tuollaisella arvottiin voitaisiin kaupunkoja olla pois. On se upeata saada näitä pro-luokan naisia tänne vetämään meille touhuja.
Ja hyvältä näyttää, Marjo pistää kyllä Oulun niin kuin luvattiin. On kyllä komeeta vetua. Mietit, että oli pitkäkattoinen E61. Ai että. Se on aika rauhallinen pitkällä akselilla tuonut. Tuonuttiin tuo aikaa. Kurissa voi takaisin tuoda näin. Mitä? No niin, nyt on burnikset vedetty ja täällä alkoi sopivasti vettä stamman. Kreetti vähän kastua ja... Tosiaan vähän märkää poikkaa alkaa olemaan. Oliko nuo burnikset vai mitä ok? Oli kyllä hyvät. Meisinkin mielestä. Ja vielä hienoja autoja pissaako nuo. Ensi vuonna sitten itekin mennään pitämään vähän purnista tonne. Kun ei päästy menemään tästä, niin laittiin kaveri seisomaan eteen, niin nyt ainakin päästä. Kun nuo autot. Sama. Kunno. Noi! Tällainen miu mau! Miu mau! Siinä on pompulla. Voitko näytähän eteen mikä siellä on? M5 Competition. No niin, katsotaan miten Eetu lyö. Oh. 900. 994, 998. Ihan kohtalainen, ihan kohtalainen. No niin, entä hukkis? Meitsin vuoro. Mulla on 9. Paljon meitsi noin? Äijällä on 994. Joo. Meitsipä vettä vielä yhä. No joo, meitsi. Ei 99 pitäis olla maksimi vissiin. Nyt oli kyllä aika vasta. Ei ollut huono. Uutta lyöntiä, nyt ei hutia. Nyt ei ollut ehkä hutia. Ei, sieltä tuli hyviä. 982. Takkasin tuota turpaa. Ota meitsi on tauon. Se oli jymähys. Mutta skore oli ei jymähys. Kunnon huijaus. No niin, otetaan revanssi tosta äskestä myynnistä. Eikä löyti meni hyvin, mutta äskeinen vähän kusiini. Siinä oli kunnon heijäri. Ja eihän se mihinkään mene sekään löy. Ai. Mut plus 900 aika hyvä, niinku se pappa sanoi meille. Alle 800 ei laskele, vaan alle 900. Oi. 908. Viime kerralla kun me ollaan Jussilassa, niin käsivarmaan. Mullakin meni jo käsi jäällä. 9. Anna meitsille se yksi. No niin. Ai kaata metsin juoman. Nyt oli hauka. Joo. No niin. Siinäpä olisi video saatu loppuun ja näin. Ja nyt lähdetään mökille ja kämpille ja huomenna kotiin, niin eipä tuen. No niin, morista YouTube. Nyt ollaan saatu Pimmerparton päivän purkkiin ja ollaan lähdössä takas kämpille päin. Ja... Olihan täällä aika hullut menot, kaikki autot paukkua oli ihan länässä ja Pipetti tuli näköjään morjastamaan ja eikä siinä. Tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta ja kiitos kun katsoitte video, jos tänne asti pääsitte, niin moikka moi! Moikka moi!